Olin siis suunnitellut semmoset mielestäni idioottivarmat kakun täytteet, mutta siis en tiedä, varmaan tää kuulostaa niin, niin hölmöltä aina sinne, jotka tätä kotisohvalla kattoo, mutta vitsit, että toi lämpö vaikuttaa. No niin, sehän lähtee menemään. Miten näitä kakkutukia käytetään? Julia, mitä tapahtuu? No kakku kuule vähän meinaa. Voi hyvänen aika. Hohoja!